Hirvi. Hampaat on läskön maistamassa apetina. Karlis et perseily. Vites heese in oil. Elikäs valkospulia ja perseliljaa pitäisi olla makuuna. Tuoksu on semmonen jotenkin outo. Se on varmaan toi öljy, mikä siinä ehkä. Mutta otetaanpa sieltä juustokynsiä ja ruvetaan maistamaan. Hyvin suolista on. Ja tuosta vähän valkospulin maku tulee. Hirveesti tuota perseliljaa maista. No. Valkospulikin saisi olla tuhdimpi. Just tästä, just huomaa sen. No, kyllä tätä nyt syö enemmän kuin selkäsä ottaa. Ei nyt mitenkään hirmu kaksista. Annetaan arvosanaksi 2/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni bananas limonados. Oi. Tekipäs se hypyä. No niin, olokaahan ihmisiksi. Se on morjes.